No niin, nyt ollaan täällä K-Supermarket Lapualla ja mulla olisi täällä leipävastaava Jaana, joka lupasi, että mä saisin haastatella sitä. Kauanko sä oot nyt ollut täällä, tai tällä kaupan alalla? Kaupan alalla vuodesta 2011. City Marketissa aloittanut uran ja täällä on 6,5 vuotta ollut täällä supparissa siitä asti, kun kauppa on avattu. No niin, oot sitten viihtynyt, Kyllä. kun on niin kauan jo ollut. Joo. Mistä sä tykkäät tässä työssä? No leipäosta kun ajattelua, niin paras juttu on varmaan tämä massapaikka. Tykkään laittaa tavarat näyttävästi esillä ja on houkuttelevan näköinen asiakkaille. Kyllä. No joo, esittelisikö sä meille vähän tätä leipäosastoa? Täältä löytyy oma paisto. Joka aamu paistellaan sinne päivän mittaan, sitten lisätään tarvetta. Tässä on tää meidän massapaikka. Siinä on nyt vähän halloweenia, kun on se aika vuodesta. Sitten löytyy Lapuan leivän tuotteita, pitkä rivi siitä pakattuna. Irtona löytyy Lapuan leipä, paikallinen tuote. Mä vähän kuvaan täältä. Sitten löytyy Porin leivän tuotteita tästä irtomyynnistä. Joo. Meillä on loppuviikosta aina joku munkkitarjous. Tällä viikolla on Lapuan leivän munkit ja värillä on sitten Porin leivän hillo. Mikäs täällä on niinku sellainen uutuus tai sellainen suosikki tällä hetkellä? No tää Vöyrinpoika, vuoden päivät on ollut meillä myynnissä. Tää on sellainen 3 kertaa viikossa tulee kuorma. Ja asiakkaat tulee ihan näitä varten meille hakemaan Vöyrin tuotteita. Graham sämpylä on sieltä se suosituin. Ja välissä tulee myöskin irtopullaa, hossua ja Wiener munkkia. Joo, no teillä on sitten paljon näitä lähituottajiakin tässä mukana. Kyllä, tässä on lisäksi vielä sitten tuo Pirjon Pakari, lähituottaja ja sitten on nämä ketjun kautta tulevat Putaanpulla ja Vaasa ja Fazer. Kyllä. Oliko teillä jotakin omapaistoakin sitten tässä? Joo, leipää löytyy sitten oma paistoa. Siellä on Kirkan pehmopalot on varmaan ne suosituimmat, mitä eniten myydään tästä omapaistosta. Tällaista Porin tuotteita on nostettu vähän esille ja täältä löytyy Lapuan leivän leipätuotteet. Vaaleat leivät löytyy täältä. Täältä hyllykäystä sitten. Ja täällä päätypaikalla on Bogenin tuotteita. Hyvin meneviä tuotteita sielläkin paljon. Täältä löytyy meidän ruisleivät. Ja siellä on se ykköstuote, eli Vaasan ruispalat. Kyllä. Ja sitten löytyy Oron tuotteita. Ruiseväs on tällä hetkellä sellainen menevä tuote sieltä. Täältä löytyy sitten vakuumipakatut tuotteet, pitkän päivät tuotteet, kääretortut, hampparisämpylät. Ja vitriinistä löytyy herkkuja. Ja täällä on paikallista Vöyrinpojan unelmatorttu, tosi suosittu. Ja sitten Lapuan leivän piirakka, paikallista siinä. Ja oliko teillä sitten näitä gluteenittomia tuotteita? Joo, kyllä. Tämä hylly on omistettu täysin gluteenittomille tuotteille. Okei, on. Asiakas löytää. Ja yleensäkin osastolla tilataan asiakastoiveiden mukaan sitten uusia tuotteita. Kyllä. Yksi suuri hittituote, mistä ei mainittu, oli iloiset korvapuustit. Odotellaan kuormaa saapuvaksi tälle päivää. Toimittaa ainoastaan kerran viikossa. Ne on taas semmoinen menevä juttu. No joo, kiitos sulle paljon Jaana esittelystä. Teillä on kyllä valtavan hieno leipäosasto ja paljon paikallisia tuotteita, tarjouksia ja kiitos sulle haastattelusta. Kiitoksia. Niin, me ollaan saatu haastateltavaksi tänne meidän asiakas. Ja mä ajattelin kysyä sulle, että mikä on sun lemppari leipä täällä K-Supermarket Lapualla? No se on kyllä hyvä. Ja sitä löytyy vaikka kuinka monenlaista. Mikäs täällä on sun lemppari pulla? Mennäänkö kattoo?
Sieltä löytyy. Onko se Berliinin munkki? Siellä on tällaisia Halloween-pullia. Sekö on lemppari? Joo. Otetaan sulle sellainen. Ole hyvä. No niin, löydettiin kauppiaskin tänne haastateltavaksi. Mikäs on kauppiaan hittituote tällä hetkellä? Hittituotteena mulla varmasti on tällä hetkellä vaikka tämä Porinleivän possumunkki. Se on todella hyvä, että tulee syötyä aina tuosta. Liian usein. Juuri niin, liian usein. Kyllä. Mitäs sä osaisit muuten kertoa tästä? Mä haastattelin Jaanaa tuossa ja teillä on hieno leipäosasto täällä. Ja Kyllä, mehän ollaan panostettu tähän leipään ja ennen kaikkea irtopullaan tähän on massa-alue ja tämä on kyllä meille tuottanut todella hyvää, että me ollaan kehityksessä koko ajan 10 pinnan kehityksellä koko ajan menty viimeisessä vuoden saa sanoa. Todella hyvin on päästy eteenpäin. Selvä, kiitoksia paljon haastattelusta. Kiitos.